Seuraavana esitysvuorossa on sitten Ranska. Ranskan laulun julkaisee Betty Mart. Laulun nimi on Comme Comédie. Ja Ranskan kohdalla orkesteria johtaa Frank Purcell. Hänethän me olemme nähneet aikaisempinakin vuosina johtamassa Eurovisio-orkesteria. Comme Comédie, Betty Mart ja Ranska. Se oli Ranskan Comme Comédie, Betty Mart. Und nun Frankreich, Comme Comédie von Frédéric Boton, es singt Betty Mart.